Hupiainen. Hyvää iltapäivää. Hyvää iltapäivää. Kerrohan nyt, että mitä kaikkea tuolta teidän padel-pisteeltä oikein löytyy? Joo, hyvää iltapäivää vaan kaikille, hyvä messuyleisö. Tosiaan puhun lajista padel, joka on hyvin suosittu, Suomessa vielä ehkä hieman tuntematon mailapeli. Kyseessä on vähän niin kuin tenniksen ja squashin sekoituksesta, jota pelataan nelinpelinä, vähän tenniskenttää pienemmällä kentällä, 20 x 10 metriä. Tosiaan tiedoksi kaikille, meidän messupiste löytyy tuohon käden osoittamani suuntaan 50 metrin päässä. Meillä on siellä esillä kaikkea kivaa. Kerrohan vähän, että mitä siellä on esillä. No meillä on ensinnäkin padel-esittelyvideo pyörii koko ajan. Ja sitten on tämmöinen pieni lyöntipiste, jossa kaikki niin perheen pienimmistä eläkeläisiin, koko perhe pääsee kokeilemaan vähän tuntumaan tähän padel-mailaan, mikä on pikkasen erilainen kuin semmoinen perinteinen totuttu maila, missä on jänteet ja muuten. Ja sitten siellä on myös meidän messupisteessä kevään uutta padel-varustemallistoa, on vaatetta, uutta hienoa vuoden 2013 mailamallistoa esillä myöskin. Okei, kertoisitko näin niin kuin padelista lajina, että kuinka pitkään se on esimerkiksi ollut Suomessa ja muuten? No, padel on ollut Suomessa ensi kesänä 10 vuotta, mutta padel on jo 60-luvulla Meksikossa alun perin kehitetty laji. Ja sieltä sitten erityisesti latinalaisessa Amerikassa levinnyt Espanjaan jo 80-luvulla ja onkin niin kuin eteläisemmissä Euroopan maissa ollut suosittua. Ja nyt sitten ihan laajentunut keskiseen Eurooppaan, nyt pohjoiseen ja myös Pohjois-Amerikkaankin. Mikä on niin kuin kaikista mielenkiintoisinta, niin Espanjassa laji on tällä hetkellä toiseksi suosituin laji jalkapallon jälkeen, jopa tennistä suositumpaa. Oho. Eli kenttiä nousee kuin sieniä sateella. Niitä on noin arvioiden mukaan ehkä 100 000 tällä hetkellä. Harrastajia miljoonasta ylöspäin, sanotaan näin. Eli se on tosi iso juttu siellä. Ja tosiaan padelista lajina, padelia pelataan aina nelinpelinä, eli siinä on myös tämmöinen sosiaalinen ulottuvuus, eli se on hauskaa yhdessäoloa, sopii kaikille ja kaikenikäisille. Ja lajissa on hyvin alhainen aloituskynnys. Kunhan otetaan mailla käteen, niin jos otetaan palloa vähän sen lyödä verkon yli, niin se on siinä. Hauska peli saadaan heti aikaiseksi. Miten tämä laji on nyt lähtenyt niin kuin nousemaan täällä Suomessa tämän 10 vuoden aikana? Joo. No ensinnäkin maailmalla siis Eurooppaan nousee kenttiä suuriin kaupunkeihin ihan hyvää tahtia. Myös Suomessa pikkuhiljaa, nyt on Suomessa 10 kenttää tällä hetkellä, joista Helsingissä 5 kenttää tätä pääkaupunkiseudun tarvetta kattamaan. Että pikkuhiljaa on tulossa lisää. Okei, kerro vähän, että missä noi kentät sijaitsee. Missä voi siis mennä harrastamaan padelia? No, padelia voi tällä hetkellä harrastaa Helsingissä 2 paikassa, Myllypurossa ja sitten kauniilla meren äärellä tuolla Helsingin Hernesaaressa Kaivopuiston vieressä. Ja sitten Jyväskylässä on ulkopelimahdollisuudet, kuten myös Pyhtäältä löytyy. Ja sitten tuolla Saimaan suunnalla kanssa löytyy kenttiä. Padel.fi on meidän nettisivut ja sieltä löytyy tietoa kaikista kentistä ja ylipäätään lajin kehityksestä ja minne kenttiä on nousemassa. Haluaisitko vähän lyhyesti kertoa nyt sitten padel-pelin säännöt tässä? Joo, eli me voidaan kuvitella semmoinen ensinnäkin 20 metriä kertaa 10 metriä kenttä, jossa on verkko keskellä. 4 pelaajaa, mailat kädessä, pallot vähän niin kuin tennispallot, hieman erilaiset kuitenkin, painetta hieman vähemmän kuin tennispalloissa. Ja samalla lailla on syöttöruudut kuin tenniksessä. Erona on se, että ei syötetäkään yläkautta, vaan syötetään alakautta sitä palloa. Pallo pompautetaan maahan viivan takana ja sitten lyödään ristiruutuun, kuten tenniksessäkin, sinne vastustajalle. Sen jälkeen sitten vastustaja palauttaa palloa, mutta nyt se keskeisen elementti padelissa on, että kentällä on seinät. Eli kenttää ympäröi lasiseinä ja verkkoseinä, jota pystyy myös hyödyntämään pelissä. Eli siinä on sellainen squash-elementti, eli peliparin takana kiertää seinä, lasia, jonka kautta pallo voi myös sitten lyödä korkeana vastustajan puolelle takaisin. Eli pallorallit on usein hyvin pitkiä padelissa. Okei, miten sä oot alun perin ajautunut lajin pariin? Kaivopuistossa on ollut Suomen ensimmäinen padelkenttä. Vajaa 4 vuotta sitten, no kesällä tulee 4 vuotta täyteen, niin tepastelin ohi, että mikäs ihme minikenttä tämä on. Ja siinä sitten lajin innokas puuhanainen
meidän Biukku Kopilov houkutteli siihen pelaamaan ja siitä sitten lähti ja kaveripiiri lähti myös pelaamaan. Okei, ja nyt oot sitten Padel-liiton varapuheenjohtaja. Mitä kaikkea sun toimenkuvaan kuuluu? Niin no, laji on vienyt mukanaan ja keskeistä on lajista tiedottaminen ja pääasiallisessa asemassa on meidän nettisivut padel.fi, eli se on se juttu sitten ja saada myös sitten medianäkyvyyttä ja muuta sen kautta. Ja myös SM-kisojen järjestäminen, 10-vuotisjuhlakilpailut tulossa kesällä 2-11. elokuuta Hernesaareen. Eli siellä sitten on upeat padelkarkelut tulossa ja me kaikki, koko messuyleisö on tervetullut lämpimästi. Okei. Mitäs tää padel näin liikuntamuotona, niin mitä se antaa harrastajalleen? No, se antaa iloista yhdessäoloa, hyvien ystävien kanssa, uusia kivoja tuttavuuksia, hyvää tervehenkistä liikuntaa, ulkona olemista. Totta kai talvella myös Suomessa pystyy sisällä hyvin pelaamaan padelia. Eli kaikkea, mitä liikunta voi parhaimmillaan ihmiselle tarjota. Okei. Onko sitten kuinka kallista tämän harrastuksen aloittaminen? Ei tarvita kuin pelaamiseen sopivat kengät, normaalit urheilulliset vaatteet, padelmaila. Padelmailat on ihan sama hintaisia kuin muutkin mailapelimailat. Eli ei sen kummempaa. Niin. Helposti pääsee mukaan. Mitäs nyt sitten, jos joku tässä haluaa harrastaa tai aloittaa harrastamisen, niin? Suosittelen hyvin lämpimästi vielä uudelleen 50 metriä käteni osoittamaan suuntaan, eli tuonne messuosastolle 7K1 meidän Padel-liiton pisteeseen, jossa sitten myös voimme kertoa, missä pääsee pelaamaan ja missä on parhaat mahdolliset ylipäätään saada valmennusta ja niin edespäin. Okei. Menkää siis ihmeessä sinne Padel-liiton pisteelle tutustumaan lajiin. Kiitos sulle. Kiitos.